Joo, minne mustaa herkkuu. Tultiin kauppareissulta himaa ja meni vähän pitempään kaupassa, kun piti noita telkkareita katsella, niin. Tsumppa toimii paljon kiuhlamakka, tosi tumma, pahtaasti 4. Joo, meikäläisen 5-5 LG pamahti tossa reilu viikko sitten, ja nyt metsästellään sitten uutta TV:tä, mutta en tiedä vielä mistä sen ostaa, mutta sönkätti. Gigantissa olisi 640 ja Prismalla olisi 699. No, tässä nyt on viikko kaksi aikaa miettiä, että minkä sit hommaat. Kun on kuumaa, ei pysty juomaan. Sitten katsotaan Prisman kasset nopea. Kotimaiset kevyt maitoa, kotimaiset rasvatonta maitoa, sitten aktiivia metsämarin jogurttia, sitten arki, kermajuusto, valio, hässäkkää, Atria, saunapulvi, leikkelettä, Rasmus, Leibää, sitten oli miinus 30, pekoni, Edwardtiini ostettiin pois, sitten Fionorin kalapuikkoja, yksi boksi, kotimaiset kasvissosat kettoist, HK kalapaustus, HK kanavialokki, sitten valkosipuli lokku pottuu. Sitten uutta perunaa vielä oli halvalla ja pari känttipizzaa, saunajuomat. Tämmöisen säkin mennään tää viikko ja tää säkki oli jotain 64 vai 65 euroa. Ja. Joo. Joo, sit katsotaan herkkupuoli. Rainbow mansikka tuuttia, sit Rainbow toffee tuuttia, sit pari Vix pastillia, sit TV Mix hedelmäinen, sit Panteri originaali, halva pötkö. Ei oo halva pötkö ostanut varmaan puoleen vuoteen. Niin. Sit piti Minnelle tota kuivamuonaa ostaa ja vaihteeksi tätä viskassin häränlihaa ja kanahässäkkää ja oli jotain alle 4 € boksi, niin. Oli ennen muovipaketeissa, nyt ne on pahvisia, niin sekin on ihan hyvä homma. Nyt se voi vaiheessa, kello on kohta 6 ja ei ole edes ruoka tulos vielä. Joo. Sitten seuraavaksi sitten lähti matkaan näitä Hausan laadukkaaksi todettua nilkkasukkia, tällä kertaa mustaa versioa, kun aina ollut valkoisia melkein, niin pari boksia niitä, ne oli 695 kappaleen. Ja sitten vielä viimeisenä lähti matkaan tämmönen Rexona Sport Cool Spray Dödö tohon noin, ei mitään hajua minkä tuoksuna on, että oli alle 3 €. Ja. Eikä siinä muuta kummempaa, mun pitää alkaa keittiä siivoa ja kokkaa ja leivoton nälkäkin alkaa olemaan. Tein siinä muuta, niin oikein hyvää viikkoa taas kaikille ja tsemmoro.